Huomenta. Perjantai 13. päivä. Nyt lähdetään tonne Kilisaarille. Meidät tullaan hakemaan tuossa 7 aikaa. Kello on jotain 6:30. Mennään sinne viikonlopuksi. Tuo lähtee toi Depi lähtee sinne mukaan. Se tuli tänne Sanuriin yöksi. Hello. Tuli tänne Sanuriin yöksi, kun mä lähdin tänään aikaisin. Sen ei tarvinnut sitten aamulla lähteä tuolta Sevniakista tänne käppäilee, kun tulemaan niin aikaisin aamulla. Toivottavasti tästä päivästä nyt tulee vähän enemmän jotain tekemistä ja näkemistä, kun ei tässä on nyt muutama päivä ollut mitään täällä Sanurissa. Yhdet lärvit tuli otettu ja 1 päivä meni sen takia pilalle, kun nukuin yhden päivän sitten käytännössä kokonaan. Auto tuli sitten nää. No, okei, Kiitos. Kiitos. Oi. Perille päästi, ihme kyllä. Tiedä missä tiimissä toi kaveri kuvitteli ajavansa rallia, mutta oli kyllä sellainen meininki taas, että mitään järkeä. Mennään hakemaan jostain liput, en tiedä mistä. Ja sitten toivottavasti päästään veneelle. Mut joo, se oli matkalla ilmeisesti ollut kolari, että ne oli ruuhkaa siellä aika paljon alkupäässä. Se oli bussi ja prätkä oli kolaroin. Ilmeisesti joku oli kuollutkin siinä tai jotain, en tiedä. No, mutta nyt päästiin tänne satamahommeliin, haetaan liput ja mennään veneelle. Näköhän se siitä. That's not a big boat. We wait, the big boat is coming at 11. We wait here. You know? Really? Yes. No. Why not? We take the speedboat. Yeah, you pay 1,500,000 yourself. No. Yes. No. Yes. We wait the big one. We wait for 130,000. Ja sitten odotellaan lisää. Kili-ilmalla ollaan nyt. Kaikki pääsi. Pari tuntia meni aikaa. Joo, seuraavaksi pitää etsiä hotellia. Hotelli pitää etsiä ja sitten suunnitella mitä tehdään 2,5 päivää. Täällä ei ole mopoja eikä autoja, täällä on vaan polkupyöriä ja sitten on näitä hevoskyytejä. Vai mitä poneja nää nyt onkaan. Niillä pitää matkustaa sitten edestakaisin tai kävelle. Polkupyörä, hevonen tai kävely. Mutta koitetaan teka löytää se hotelli ja sitten jotain.
Oi. Vihdoinkin päästiin hotelliin. Tossa me käytiin yhdessä hotellissa, mikä me buukattiin jo. Hotels.comista buukattiin. Se oli sellainen perusläävä, missä ennenkin asunut, sama hintainen kuin ennenkin, missä mä oon asunut. Buukattiin se eilen ja sitten mentiin sinne, niin siellä ei ollut huoneessa ilmastointia. Okei, se oli mun virhe, kun mä en lukenut niitä juttuja, mitä siinä luki niin tarkkaan. Ja sitten pyydettiin upgrade, että saadaan toi ilmastointi, se oli 50 tonnia lisää, eli 3 euroa about. Ja saatiin uudet huoneet sitten alakerrasta, niin vittu molemmissa, tädin ja sitten mun huoneessa molemmissa oli niin hirveä homeen haju, että mä sanoin homma irti ja mä lähdin heti uutta hotellia ja nyt me saatiin sitten tällainen ihan hyvä tästä aika rannan vierestä saatiin tällainen Mama Sangyang joku kottage, mikä nyt onkaan tällainen ihan perushuone, ilmastointi on tällainen ulkosuihku tuolla ja pesuhuone ja terassi on tossa ja ranta on ehkä joku 50 metriä. Niin tosiaan nyt ollaan täällä Gilieirillä ja sitten tässä 2 yötä ja käydään vähän tuossa rannassa ja ehkä mennään kokeilemaan snorklaamistakin ja vuokrataan polkupyörät ja mopoja täällä ei saa vuokrata edes. Tai ei pitäisi saada ainakaan. Katsotaan nyt mitä tästä tulee. Meni vähän hermot tossa äsken, kun piti kävellä edestakaisin, mutta kyllä se siitä. Nyt vähän aikaa chillausta tässä näin. Chillausta ja sit varmaan jotain syömää, juomaa, katsoa auringonlaskua. Kello on kyllä vasta 3, otetaan pienet unet tässä ja vähän lennättää droneja ja katsoa millainen mesta tää oikeastaan on. Tämähän on se pienin saari Gilisaarista, että mutta mielenkiinnolla odotan mitä tuota löytyy. Jepa jee. Päiväunet on otettu ja täällä on ollut kunnon ukkonenkin jo. Ukkosmyrsky. Ei nyt myrskyy, mutta kuitenkin. Mennään johonkin syömään jotain ja juomaan jotain. Chillailee ja vähän kuvailla valokuvia sun muuten. En tiedä mihin suuntaan, mutta joo. Makeen näköinen tää mesta kyllä. Täällä lehmiäkin oli jossain aikaisemmin. Where's the cow? Maybe they eat it. Mutta joo, täällä oli lehmiä. Nyt alkaa satamaan. It's starting to rain. So cool. This is Debbie, by the way. Hi. Alkaa satamaan. Petankkia pelaavat siellä tuolla mitä toi lautamelonta, mikä paddleboard onkaan. Tuulee hirveesti ja äsken satoi vettä ja kohta se myrsky varmaan alkaa siitä. Kävellään saarta vähän ympäri. Me ollaan nyt toisella puolella saarta, mistä me tultiin alun perin. Tällaista täällä on rantapubeja, kuppiloita ja baareja. Mopoja ei oo, kuten näkyy, polkupyörillä mennään. Kyllä mä yhden mopo tuolla näin jo.